Tässä. Hei Sanailita, eikö Einstein ole sun kanssa? En ole nähnyt häntä tänään. Siinä paha, missä mainitaan. Heippa kaikille! Annas kun arvaan, sä nukahdit taas tietokoneellesi. Joo, mistä tiesin? Näppäimistä jäljistä otsassa. Mä työstin yhtä ohjelmaa koko yön. Sellaista, joka tuo Williamin takaisin. Hei Uri, voidaanko me puhua hetki? No, jos on ihan pakko, joo. Menkää te vaan. No, kaikki sanoi, että tytöt tykkää susta tosi paljon. Riippuu tytöstä. No niin kuin mun sisko vaikka. Väärin. Huti meni. Jumia, me ollaan kavereita, ei muuta. Joo, mutta ehkä hän vain sanoi niin. No, kuitenkin. En mä halunnut Jumista puhua, vaan Milistä. Siis kenestä? Mili Solovievistä, siitä punatukkaisesta seiskaluokkalaisesta. Ai, pikkumilistä. Joo, tiedän sen. No? No, mä tykkään hänestä, mutta kun yritän puhua hänelle, en keksi sanottavaa. Puhu asioista, joista hän tykkää. Tiedät hän. Kuten vaikka journalismista. Hyvä idea. Eikö olisi hienoa, jos mä löytäisin Scoopin? Hän olisi sitten ihan hulluna muhun. Joo, Scoopi lehteen. Mutta millainen Scoopi? No, sen voit jättää mun huoleksi. Mistä Hiroki halusi puhua sun kanssa? Halusi mun neuvoja. On hulluna Mili. Niinkö? No sehän on sepeä, mutta eikö Hiroki ole vähän nuori? Ei ole. Vain vähän pieni-ikäisekseen. Ja hän hyppäsi yhden luokan yli. Mutta hän käyttäytyy lapsellisesti. Hei Jeremy, kerro siitä sun ideasta. No okei. Kun ihminen virtualisoidaan, hänestä jää pieni binaarijälki, joka tavallaan ilmenee eräänlaisena fyysisen henkilön virtauttajana, segmentoituna digitaaliseen muotoon. Just, suomeksi. Kun mennään liokoon, meistä jää tietty digitaalinen jälki kuin hajujälki. Oisit säkin selittänyt noin. En. No mä siis kehitin ohjelman perustuen Williamin DNAhan, joka tallennettiin, kun hän meni liekoon ensimmäisen kerran. Jos voin ladata tämän skidin tutkaan, niin me voidaan etsiä häntä verkosta aina, kun me mennään sinne. Ja lopulta me löydetään oikea William. Tarkoitatko siis, että skidistä tulee etsintäalus? Just niin, Odd. Ja koska tänään ei ole tunteja, ajattelin kokeilla sitä jo tänään. Hiroki, mitä sä oikein puuhaat? Hei, anna se takaisin ja heti! Painaako jokin mieltä? Ei paina. Mieti vaan sitä, mitä Hiroki sanoi. Mitä hän sitten sanoi? Ei mitään. Anna olla. Sorry. Mikä nyt? Haluatko sitten treffeille vai hei? Jumi, odota! Onko tää sun Odd? Älä pelleile. Mähän en kontele mitään kukkakuvioisia kirjoja. Kakara. Älä nyt viitsi, mä vaan pelleilin. Tässä se on. No, siis oli. Mitä? Nyt sä naurat, mutta taisin pudottaa sen. Kai sä valehtelet. Hei, aika hyvä kuva susta. Näytähän kuka sua nyt ihailee. Eikö se ookin Jumin? Sen päiväkirja. Siksi hän juoksi Hirokin perään. Mun mielestä sä voisit nyt selvittää, mitä hän pitää susta. Ei käy. Tän kirjan sisältö ei kuulu mulle. Ja muista, että mä ja Jumi ollaan vain ystäviä, ei muuta. Oot sä varma? No, itse asiassa en ollenkaan. Moikka Jumi! Hei Jumi, mikä nyt? Näytät vihaiselta. Se mun tyhmä veli. Hän vei jotain tosi tärkeää ja hukkasi sen.
tuli. Skidin tutkaa on nyt päivitetty. Mitä se tarkoittaa? Ai niin, sä et vielä tiedä. No mäpä kerron. Saatoin löytää keinon palauttaa Viljan. Ai, kiva. Jumi. Jumi! Mä olen etsinyt sua. Mä halusin pyytää sulta anteeksi. En olisi saanut viedä sun kirjaa. Löysitkö sen? En, mutta mä etsin kaikkialta oikeesti. No, kunnes sä löydät sen, saat leikkiä ainoa lasta. Mitä tapahtui? Ei mitään, ihan normipäivä. Kuulette joskus. Ulrik, tuutko käymään hetkeksi? No, mitä me nyt tehdään? Mennään syömään. No, mikä nyt on? Eikö sun pitänyt antaa se takaisin? No, sä näet kuinka rikki Hiroki on. Jos mä annan sen takaisin, Jumi ei lepy Hirokille. Mitä sitten? Jospa Hiroki löytäisi päiväkirjan, niin antaisi sen itse Jumille. Se olisi täydellistä. Jumi saisi kirjansa Hiroki siskonsa. Hyvä idis vai mitä? Joo, tosi. Mut miten sä toteutat sen? Piilota tämän lehtipinon puiston sen vajallua. Mä vinkaan Hirokille. Okei, mut oota pari minsa. Mä haen Killin mukaan. Se ei oo käynyt vielä tarpeillaan. Okei. Mä mokasin pahasti, Ulrik. Älä stressa, Jumi rauhoittuu ja unohtaa, kunhan saa kirjansa takaisin. Tiedän, mutta etsin sitä kaikkialta. Olen tutkinut joka ojan ja kolon. Mä en tiedä, mitä tehdä. No, mä taisin nähdä aamulla Railin puistossa haravoimassa lehtiä. Entä sit? Just sehän on hänen työtään. Jospä hän vahingossa haravoi päiväkirjankin. Miksi hän olisi niin tehnyt? Ehkä hän ei huomannut sitä lehtien seassa. Hei! Se päiväkirjahan voi olla lehtikasassa. Mennään katsomaan. Odota, Hiroki! No, löytyykö mitään? Ei mitään. Etsi nyt vaan. Mihin sä laitoit sen? Hiroki löytää sen kyllä pian, usko pois. Kiwi, siinä sä oot. Mihin sä äsken katosit? Tule, tule. Löysin sen! Tää? Mitähän ihmettä te teette? Et saa koskaan anteeksi, Hiroki! Hei, mä vaan piilotin sen kirjan tonne kasaan. Valmiina. Mä aloittelen nyt. Kerrankin naiset eivät mene ensin. Siirrä Ulrik. Siirrä Odd. Skannaa Ulrik. Skannaa Odd. Ja virtualisoi. Pahana. Kerro sille, mitä oikeasti tapahtuu. Mitähän Jumi tykkää kuullessaan, että sä piilotit sen sinne? Hei, oma ideasi, Casanova! Mennään. Sinne odottavat, hyvät naiset ja herrat.
Onko valmista? Valmistautukaa laukaisuun. Irrotaan tuet nyt. Oh.
Ai apua, virtakin on lopussa. Kuuletteko te? Vastatkaa! Vastatkaa nyt joku! Kunnon painajainen. Relaa, sä kuulit kyllä. Ei hän ole mennyttä. Me saadaan kyllä hänet takaisin. Hei, mitä sä löysit, Kiwi? Ulrik, täältä taitaa olla Jumin päiväkirja. Mitä? Tajusin. Kiwi oli mukana ja luuli sitä leikeksi, joten se kaivoi sen esiin ja hautas tänne. Ilman, että mä huomasin. Tosi kiva. Löydettiin kirja, mut kadotettiin Jumi. Jeremy? Ai Lita, kuuletteko te? Jumi täällä. Multa loppuu kohta virta. Täällä on niin kylmä. Ja mä olen yksin. Herää Jumi, sun pitää taistella loppuun asti. Oi ei, virta ei riitä. Mutta en luovuta. Mähän voin lainata suojien virtaa. Yes! Viimeinkin! Turta! Oh, mikä se oli? Räjähdys! Navskidin torpedo! Jumi! Niin, Ailita. Huh? Okei, okay, me tullaan. Jumi löytyi. Odd? No. Mä haluan kotiin. Jumi, kenen kanssa mä leikin, jos sä lähdet? Ei, Hiroki. Jalka taipuu jalan ilman koota. Miten sä tiedät noin paljon? Mitä te juonit tällä kertaa? No, kauanko? Ainakin 10 minuuttia. Wow! Hiroki, en ois saanut viedä sun kirjaa. No kunnes sä löydät sen, saat leikkiä ainoa lasta. Oh. Sä et saa koskaan anteeksi. Vauhtia, vauhtia. Jumi lähetti meille äsken viestin. Hyvä, ei kun menoksi. Mun pitää saada laskut loppuun. Eristin alueen, mutta häntä ei voi paikallistaa ennen kuin Skidin tutka on kunnossa. Mutta jos hän ampui torpedon, hän on pulassa. Siirsi sen räjähdyksen tiedot holoverkkoon, jotta saamme kolmiomitattua hänen sijaintinsa. Tuolla hän on. Hän varmaan nimeytyi hubiin. Siksi emme löytäneet häntä. Mutta tutka on vieläkin rikki, joten sukeltaminen on tosi vaarallista. Mä menen. Niin mäkin. Mitä me sitten odotetaan? Hobi on suoraan edessä. Asia selvä, Ailita. Mä syötän Jumin torpedon lähtökoordinaatit. Hypernestä hengitykseen 3 sekuntia. Pitäkää hän kiinni. Ulrik, takanasi!
takana. Tuo oli virhe, William. Tulta! Tehtävä suoritettu, Jeremy. Tosi hienoa. Kiinnittykää nyt skidin ja menkää sisään. Te tuutte kaikki kotiin. Ei kaikki. Mutta joku päivä Williamkin palaa. Jumi, mä oon tosi pahoillani siitä, mitä tein. Kiitos, kun palautit sen. Kuule, mä ymmärrän nyt, että sisaruus on tärkeämpää kuin tyhmä päiväkirja. Saat anteeksi. Ootko sä taas ihastunut? Älä painua siitä! Dun, dun, dun.